Halo. Tultiin Kannuksen Polenharju. Okei. Oliko se niin? Mitä ihmettä siellä tehdään? Käyn kahtomassa. Joo. On pakko käydä vähän kuokkimassa, pojille vähän näyttämässä. Joo. Mitä Me ollaan niinku kiveenheiton päässä Kokkolasta tässä. Kyllä, eli Kannuksessa. Ja tänne saattaa tulla moottorirata. Oho! Nyt näyttää, että hommat isolla. Mitä se lukee? Black Smoke Arena. On hurjaa. On. Jaa, onko se jakopääremppa? Ei nyt. Ei nyt. Ei. Meillä oli viime vuonna jonkun verran venyneitä kettinkejä, Joo, hajonneita kiristäjiä. joo. Nyt ei oo. Koska sinä, kuvaajamies, tällä hetkellä piuhana toimit, Joo, niin tilasit meille. joo. Aivan uuden uutukaisia. Täällä on täyssetti. Ehkä. En tiedä onko enää. Mä oon vähän kähveltänyt täällä nyt. Täällä on laaharit. Täällä on kettinki. Kiristäjä puuttuu, koska mä oon laittanut sen. Elikkä se on setti, Tää on setti. jotka ymmärtää käyttää auton siihen asti, että siinä pitää vaihtaa kettinkin. Niin, aika harva oikeesti. Niin kettinkiä ei koskaan vaiheta. Ei. Mutta me joudutaan välillä vaihtaa. Joo, Noita saat Rodolta. joo, Se on meidän yhteistyökumppani. joo. Ja sieltä saa alennusta. Vitut saa. Ei saa alennusta, kun Ei. saa ilmaisen toimituksen. Ilmaisen toimituksen. Mä luulen, onko tämä niin kallis? Sä oot tän tilannut. Kyllä, ei muuten välttämättä, mutta tilaa 2. Tilaa 2. Tai sitten tilaa ne jarrupalat. Jos vaimoautoon tilaa, Niin. niin sitten saa. Yli 100 sen tilauksen ilmaisesta toimituksesta. Joo, Ja muistaa laittaa sinne kenttään, mitä ei löydy. Niin Black Smoke 26 koodi. Black Smoke 26. Joo, sillä saa. Tehdään se. Kyllä. Kiitos. Jatketaan Kannuksessa. Joo. Hei. On hurjaa. Käydään kahtoo vähän, että täällä on pojilla niinku homma lapaasessa. Joo. Käy katsomassa. On kaivinkonetta, Hyundai siellä, joo. on jyrää. Se tori. Se tori. Tuo sen ratkaisee. On täällä tämän. JCB sieltä. Mä luulin, että onko tää niinku aivan lapsen kengissä tää työmaa. Käydään kattoo vähän profiilia. Käydään. Siinä oli meidän yhteistyökumppanimme. Joo, mutta onko... Ajetaan nyt Ivekolla oikein. On ja on muuta radalla sitten ihan kokoa. On joo. Elikkä Ja leveyttä. tää on moottorirata. Niin tänne voi ihan hyvä tuutata tästä näin puolen vaihtaa. Joo. Tänne vähän alamäkeen ja tästä varmaan otetaan sisäklippiä. Mutta on mukavan leviä rata. Häh? On. Kato nyt tänne näin. Ja tämmönen jouheva. Joo, ja täältä puolen vaihtoja. Tää on aika tiukka. Täällä oli tiukka 90. Tässä... Jaa, mutta sitten saakin ruveta jo laskettelemaan niin ihan huolella tuonne. Joo. Joo. Häh? Tässä on mutkaa vähän ja tuossa pretty much ja vitonen pesää. Saa kyllä työntää. Saa työntää.
Et sä olla ylimääräinen puolenvaihto vai menekö? Ei, kyllä on varmaan pakko olla No se riippuu varmaan käsistä. ja kyydistä. Käsistä ja kyydistä. Siihen tulee katsomopenkkaa. Sitten mennään ylämäkeen täältä. Siis tänähän saa 1 miljoona layouttia. Niin saa. Kyllä onhan Tää on hieno. onhan tää simussa niinkö hierottu niin sanotusti. Joo. Kato nyt täältä näin tänne ylämäkeen saa työ. Aika kiva. Eikö oo ihan pikkurata? Ei oo pikkurata, Ei. ei. Tää on aika oivallinen tähän meidän lajiimme. On. Haastatellaanpa Haastatellaan. Kannuksen moottorikerho ry:tä. Ketkä siinä on? No siinä on Niemikorven poika ja en mä muista tätä sen nimiä. Jukkola Joni. Jukkolan poika, joo. Katsotaanpa. Ei oo pyörittäjä. Tuossa pikkukoneessa on pyörittäjä, tässä ei. Tää menee kankia liivattava. Ja mä oon oikein suoteloilla lapuilla. Joo. Onneksi mun ei tarvitse näitä pohoja, kun tuli rallirataa. Tuu pois sieltä, kun et kerran osaa! Kerrataanpa nyt tämä homma vähän. Et sä nyt mitään. Mehän käytiin ajan läpi ja seuraavaksi lyö asfaltti. Mutta saa tähän layoutteja. Saa. Saa. Vähän joka suuntaan. Terve Emeli. Morjesta. Terve. Terve. Se on Kannuksen moottorikerho ry. Joo. Meillä on tämmönen pikkuprojekti. Pieni. Kyllä. Kyllähän tää nyt on ihan mittava projekti Suomen mittakaavassa. Ei näitä nyt tuu kuin sieniä sateella. Ei näitä moottoriratoja. niitä joka vuosi tuu. Ei. Ja ei oo mikään parkkipaikka. Että layouttia saa joka suuntaan ja tähän ilmeisesti tulee myös asfalttia. Joo, tulee. Niin, tässä saa... Se Joo. saa vähän joka suuntaan noita Joo. layoutteja. Ja ilmeisesti simussa sitä on hierottu jonkun verran. On jo kahtottu paikkoja ja on molempiin suuntiin ja monta eri layouttia kyllä Joo. ajetaan jo siinäkin. Joo. Ja pystyy myös höntsää sitten ajaa ympäri rataa. Joo. Niin. Mistä tää lähti? Mistä tämä lähti? Niin. Tää lähti varmaan siitä, että moottorikerholla ei ollut hirveästi toimintaa täällä. Joo. Tai siis tosi pitkään aikaan. Ja Elikkä tää on ollut periaatteessa jokkisrata. on ollut siis Joo. 90-luvun alusta lähtien tehty ja siitä 2000-luvulle asti toiminut jokkiksessa, mutta sitten jäänyt tosi vähälle käytölle. Joo. Ja sitten nykyinen hallitus, tai edellinen hallitus alkoi pikkuhiljaa jäämään pois ja sitten minä ja Eemeliä ja muita tuli erittäin paljon hallitukseen uusia. Ja Joo. sitten lähdettiin tännehän pitäisi ajaa rataa, koska lähimmät on Lapualla ja Oulussa Joo. vastaavan tyyliset. Joo. Ei tietenkään yhtä hyväkö tämä. Ei tietenkään. Ei tietenkään, mutta Joo. sitten lähdettiin selvittelemään, on todella kivinen tie ollut muutenkin kuin tämä maapohjakivinen, mutta Sitä on saatu sitten kaupunki on saatu mukaan. Joo, Kannuksen kaupunki on auttanut erittäin paljon. Joo. Ja yritys Kannus on auttanut. Siellä Elina on ollut meille erittäin suurena apuna. Kyllä. Ja sitten yrityksiä on tosi paljon lähtenyt jo mukaan ja paljon tarvitaan vielä lisää mukaan, Kyllä. että saadaan se asfaltti tänne. Eli ei muuta kuin sähköpostia tulee. Joo, sitä saa Tää kyllä. ei ole vielä valmis. Tää ei, niin kuin näkee, täällä on mursketta vaihdettu yli 6000 tonnia nyt. Kyllä. Ja sitä menee vieläkin lisää. Mutta asfalttiin meillä ei ole vielä rahaa. Kyllä meillä Mä en tiedä, onko kohta Teemulla, on. mutta meillä ei vielä ole. Mitä? Rahaa asfalttiin. No ei nyt vielä, mutta myydään vähän jotakin tavaraa. Joo. Kannatustavaraa. Niin me tultiin sitten mukaan tähän Joo. tähän projektiin ja radan nimeksi tulee nyt Black Smoke Arena. Kyllä.
Näin me on sovittu. Olisitko uskonut? Ei. En olisi kuuna päivänä uskonut, että semmonenkin vielä joku päivä tulee. Täällähän tullaan järjestää sitten varmasti kilpailuja, mutta myös sitten höntsäpäiviä, ratapäiviä, kaiken näköistä. Ja Toivon mukaan kaikkea mersuhommia kanssa. joo, ja sanoisimme, että Black Smoke Arena tulee olemaan aika drifting-ystävällinen. Tulee häätö, jos suttaa. Joo. Joo. Kyllä. No miten, kerropa nyt sitten, että miten meillä on iso vaje budjetissa vielä. Miten katsoja voi auttaa meitä? No ostamalla esimerkiksi tuon kyseisen mukin, jota esittelin tuossa aikaisemmin. Mm. Sitten tulee myös muuta kannatustavaraa. Pistetään ne tähän videon päälle kuvia niistä tai videota niistä. Ei ole kaikkia vielä saapunut meille. Niin. Joo. Niin. Niitä voi ostaa verkkokaupasta. Joo, sinne saa tuhlata rahaa mieluiten aika paljon. Niin me kyllä hoidetaan ne, että ne katoo. Pitää saada mustaksi tämä. Pitää saada rataa mustaksi. Ja tälle syksyllähän se on, Niin. tehdään rata. Eli äkkäinen verkkokauppa. Kyllä. Tälle syksylle asfaltti päälle ja se on sitten ennen talvea niin saa vetää jo ensimmäiset luisut täällä. Totta kai vetään. Joo. Pitääkö pitää joku miittingit jo heti syksyllä? Semmonen vapaamuotoinen. Totta kai. Pitää. Totta kai. Sisään pääsy sitten 100 €. No ihan vähintään. Se on ihan vähän siinä. Saa sitten ensi kesänä tehdä muita puitteita tänne, niin Joo. Kyllä. saa no siis kaikki sosiaalitilat ja kaiken näköistä tänne tarvitaan. Niin. Miten siinä oli suunnitteilla? Oli parkkipaikkaa jo? Joo, meillä olisi niinku ajatus seuraavana, että tuonne alas tulisi, missä on tällä hetkellä puustua, Joo. niin sinne tulisi sitten alavarikko tiimeille. Joo. Ja sinne sitten talousrakennukset, eli saataisiin kaikki tarpeellinen sinne rakennuksineen, Joo. mutta se olisi tarkoitus saada nyt, kun saadaan tälle käyttöaste tälle radalle, niin Kyllä. sen jälkeen sitten sinne. Et sitten tämä ylävarikko, mikä on nyt, niin se jäisi näille yleisölle ynnä muille. Ja Jep. tietysti sitten, jos on aivan valtavan isot tapahtumat, että tarvitaan 2 varikkua, niin sitten löytyy, Sitten löytyy 2 varikkua. Joo. Miten sitten, jos omistaa yrityksen ja haluaa tukea? No, tilinumero näkyy tuossa. Sinne X määrä rahaa vaan. Ei, puhelua soittakaa. Niin katsotaan jotakin. Mainospaikkoja tulee. Niin, kyllä. Ja tosiaan painotan vielä, että rahaa kyllä tarvitaan tähän hommaan. Kyllä. Mutta tämmöstä. Semmonen se on. Ihan kiva. Ihan kiva. Mepä tullaan uudestaan Joo. asfaltoimaan vielä. Se on hyvä. Tää oli lyhyt käynti, mutta ei tässä hirveästi asiaa olekaan vielä. Ei. Mutta me tehdään eteenpäin ja Tehdään. hyvä. Kyllä. Kiitos. Nyt syömään. Nyt lähdetään syömään. Näin. Ei mitään, mennään Rauhalaan syömään kerran kun Kannuksessa ollaan. Niin Siellä on hyvä lounas. siellä on aina hyvä lounas. Tää Pummia Rauhalalta ilmaiset ruuat sanoo, että me mainostettiin sitä. Että Joo. eikö se on niinku vaan vilpittömästi, kun Kannuksen ohi ajat lounassa aikaan, niin on pakko käydä Rauhalassa syömässä. Siellä on kyllä todella Se hyvä on lounas. todella hyvä lounas. Näin! Oliko muuten? Jäikö vielä mitään tässä niinku selvittämättä? Ei oikeestaan. Siis ei, tämähän on aika yksinkertainen loppuviimein. No joo. Okei, on se iso projekti ja Iso projekti on, mutta kaikkea suunnittelua ja tämmöstä, mutta tässä vaiheessa tää on vaan näin, että se... Niin, se sanotaan näin, että ihan maallikon silmäähän tuo kuokka maahan ja massanvaihto ja sepeliä, jyrää päälle ja asfaltti siihen ja vähän maisemoja ja autot radalle. Joo. Niin, se aika lailla lyhykäisyydessään menee, mutta siellä on vähän kaikenlaista pikku byrokratiaa takana. On joo. Mutta hyvältä näyttää ja kyllä kova luotto on, että syksyllä suttaillaan tuolla ja Kyllä. jonkunlaisia tapahtumia. 27 vuonna sitten on Joo, Black kyllä. Smoke Areenalla, niin ihan makea juttu. Ja tosiaan meilläkin
aika lyhyt matka tulla tänne testailemaan autoja ja reinaamaan. Ja tosiaan niin layoutteja saadaan, en tiedä kuinka monta erilaista, mutta tosi monta. Joo. Saadaan vähän hitaampaa ja saadaan aika nopeetakin saadaan. Että Jep. siellä on isoja mutkia ja radalla on leveyttä paria, joihin toimii joka paikkaan. Ei mitään. Tämmöstä. Tämmöstä.